Rakas katselija, tervetuloa taas TV-shoppiin. Tänään meillä onkin jotain aivan ainutlaatuista varoittavaa juuri sinulle. Minä olen Siiri Kanki. Muistat minut varmasti sellaisista elokuvista kuin Kerros kerraltaan ja Nännit nöpöttää Nitsassa. Mutta mennään itse asiaan. Tänään meillä onkin myytävänä jotain vallan erikoista. Eli auto. Toisin sanoen BMW 315 1,6 vuosimallia 82. Voiko tästä enää paremmaksi mennä? Rohkenen epäillä. Älkää vaihtako kanavaa! Myyty! Ehei! Tämä teiden kuningas voi yhä olla sinun omistuksessasi jo huomenna! Eikä siinä kaikki. Tämä Bemari ei ole ainoastaan teiden kuningas, vaan kaikkien kuninkaiden kuningas. Erikoisdesignattu juuri sinua varten. Tutustutaan lähemmin. Itsensä palmun suunnittelemat vauhtiraidat pistävät matkaan semmoisen menon, että kyllä jalassa vipattaa. Mutta lisää designia seuraa. Tämän ylellisemmäksi ei menopeli voi äityä. Oma baarikaappi täytettynä sinun ovellesi saapuu mukana myös kartonki sitä aitoa miesten tupankia. Ällistyttävin luomus tässä vehkeessä lienee kuitenkin itsensä Alvar Aallon lasisommitelma takapenkillä. Oletteko moista nähnyt tai kokenut? Ette jos ette tilaa nyt. Älä myöskään sivuuta upeita Angora Terrier päällysteisiä takapenkkejä. Vaihdekeppi ja tuhkalaatikko ovat itsensä Stefan Lindforsin suunnittelemia. Kyllä hurjan muotoilijan käden jälki näkyy myös tässä, vai kuinka? Kyllä on. Saksalaisen muotitalon suunnittelema aerodynaaminen nokka suorastaan huutaa, vie minut baby, vie minut! Ja kun turvallisuudesta on kyse, niin ainakin tuota maavaraa löytyy jonkin verran. Ekstra lisäturvana Nokian talvirenkaat, jotka suorastaan imeytyvät tien pintaan. Nyt on jo aika paljastaa tämän upean menopelin hinta. Mutta hetkinen! Minähän melkein unohdin bonusten. Tätä ei kannata missata. Jos tilaat 10 minuutin kuluessa, saat paketin mukana tämän ainutlaatuisen kakkosrekisterikilven. Ai, mitä kaikkea mukavaa tällä voikaan tehdä. Oi, rakkaat katselijat, kehtaako tätä edes paljastaa? Niin hävettää näin ilmaiseksi antaa pois tämmöinen unelmien unelma, joka miehen aukko. 824 €, eli yhä vielä 10 minuutin ajan 4900 markkaa. Mitä tässä enää aprikoimaan? Minä olen Orvokki Kanki ja tarjoan teille vielä yhden pikaisen kiertoajelun tämän upean pirssin ympäriltä. Sen jälkeen tartutte puhelimeen ja elämänne tilaisuuteen omistaa tämä aito klassikko. Olkaa hyvä!